Suomen 100-vuotisjuhla saa huomiota tällä viikolla kautta maailman, kun melkein 30 maassa jokin tunnettu kohde valaistaan sinivalkoisin värein. Lista on vaikuttava kattaus ikonisia kohteita Brasiliasta Venäjälle ja Kanadasta Australiaan. Tietoja uusista valaistavista kohteista on täydentynyt viime hetkiin asti, Suomi 100-organisaatio kertoo tiedotteessaan. Pari tuoreinta kaukokohdetta listalla ovat muun muassa Kristuspatsas Corcovadovuorella Rio de Janeirossa ja Niagaran putoukset Kanadassa. Mukana on myös kohteita Afrikasta. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy, 100-vuotias Suomi on saanut vastaanottaa kuluneen juhlavuoden aikana lukuisia huomionosoituksia ja lahjoja ympäri maailman. Nyt maailmasta tulee hetkeksi sinivalkoinen. Tämä on hieno hetki suomalaisille ja Suomen ystäville, Suomi 100 juhlavuoden pääsihteeri Pekka Timonen ohtotpsuu.hs.fi hakuhaulla koery Pekka Timonen kiittää tiedotteessa. Yle välittää tunnelmat valaistavista kohteista televisiossa, Yle Areenassa, verkossa ja sosiaalisessa mediassa itsenäisyyspäivän aatosta alkaen. Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhlavuosi on muodostunut kaikkien aikojen suurimmaksi juhla- tai teemavuodeksi Suomessa organisaation mukaan. Suomi 100 juhlavuoden 5000 hanketta käsittävä ohjelma on ulottunut yli 100 maahan. Belmin torni Lissabonissa värittyy ensi viikolla sinivalkoiseksi. Kuvalu Avers Depa nämä kohteet saavat sinivalkoisen valaistuksen Alankomaat Alkmaar Stadskantine Alkmaar Argentina Buenos Aires Usina del Arte Kulttuurikeskus Australia Adelaide Adelaide Town Hall Australia Brisbane Story Bridge ja Victoria Bridge Sillat Australia Canberra Telstra Tower Tövtorni Vanha Parlamenttitalo Old Parliament House Malcolm Fraser Bridge Silta Tiede- ja Teknologiakeskus Questacon Parkes Australia Hobart Railway Liikenneympyrän Suihkulähde Roundabout Fountain, Elizabeth Street Mall ostoskeskus ja Kennedy Lane Tourism Pressing Act Australia, Vertoh Council House rakennus ja Trafalgar Bridge Silta Brasilia, Rio de Janeiro Kristuspatsas Bulgaria, Sofia kansallinen kulttuuripalatsi Etiopia, Addis Abeba Juudaan leijona patsas Etiopian kansallisteatterin edustalla Irlanti, Dublin Dublinin pormestarin virka-asunto Mansion House Islanti, Reykjavik kulttuuritalo Harpa Iso-Britannia, Newcastle Millennium Bridge Silta Italia, Rooma Colosseum Itävalta, Wien Riesenrad maailman pyörä Kanada, Niagaran putoukset Kasakhstan, Astana Esiljoen ylittävät sillat ST. Regis Hotelli Kreikka, Ateena Hadrianuksen Kaari Kypros, Nikosia Vait Valaus rakennus Latvia, Jelgava rautatiesilta Latvia, Riika kaupungintalon torni vanhassa keskustassa, Daugavajoen ylittävä rautatiesilta Meksiko, Meksiko itsenäisyyden enkeli monumentti Angel de la Independencia Mosambik, Maputo Fortalesan linnoitus Norja, Oslo Holmenkollenin hyppyri Portugali, Lissabon Belemin torni Unescon maailmanperintökohde Puola, Varsova kulttuuripalatsi Ruotsi, Tukholma Globen Serbia, Belgrad Adasilta, Palace Albania rakennus Sveitsi, Monteux. Mannerheim muistomerkki Tsekki, Praha Frank Gehryn suunnittelema tanssiva talo Ukraina, Kiova Suomen suurlähetystö rakennus Unkari, Budapest Elisabetin silta Venäjä, Lumivaara Lumivaaran kirkko Venäjä, Moskova Suomen suurlähetystö rakennus Venäjä, Petroskoi kansallinen teatteri Venäjä, Pietari etnografinen museo Viro, Tallinna Stenbockin talo Tallinnan hallintorakennus Viro, Tarttu Vanemuinen teatteri, Voiton silta ja Kaarisilta tekstiä korjattu kello 13.32 jutussa luki aiemmin virheellisesti, että Rio de Janeiron Kristuspatsas sijaitsee Sokeritoppavuorella. Patsas sijaitsee Corcovadovuorella, Colosseum Amfiteatteri valaistaan Suomen värein jo itsenäisyyspäivän aattona. Kuva Joonas Salon Niagaran putoukset valaistaan Suomen kunniaksi ensi viikolla sinivalkoisiksi. Kuva Charles Platiau Hadrianuksen Kaari Ateenassa on yksi valaistavista kohteista. Kuva Donald Miralle Getty Images Holmenkollenin mäkihyppyrinne Oslossa valaistaan sinivalkoisiksi Suomen itsenäisyyden kunniaksi. Kuva Michael Dalde Reuter San Franciscon kaupungintalo Ranskan lipun väreissä marraskuussa 2015. Talo valaistiin Ranskassa sattuneiden terroritekojen uhrien muistoksi. Kuva Justin Sullivan Getty Images Story Bridge Brisbaneessa Australiassa valaistaan sinivalkoiseksi. Kuva Glen Hunt Getty Images. We'll be right back.